Morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan GTA 5 läpi peluuteen. Nyt lähtee käyntiin osa 47 jätkää, mistä ei vielä tykkään se ollut tehdä edellisen GTA 5. Ja nyt tässä jaksossa me ala tehdä meidän, olisiko viides, onko tää viides meidän heistimme, meidän keikkamme. Että meidän pitää mennä Lesterin luokseen ja mitä, onko se oikeesti noin kaukana? Mä laitan sen vähän lähempänä. Paitsi kun katsoo kartan, että hirveen pitkältä matkalta, mutta kun katsoo näitä kilometriä, niin ei se nyt niin pitkän ole kumminkaan. Mutta me pitää tehdä silleen, että me mennään Michaela niin kuin sinne FIP-rakennukseen ja sitten Michael vähän moppaa sinne ja sitten asettaa pommit ja sitten kun se räjähtää sen ne pommit, niin sitten kutsuu nuo palomiehet paikalle ja sitten meidän tiimi menee sitten sinne paikan päälle. Että pretty much. Mutta tääkin on ihan nice keikka, ihan mukava keikka. Mä ite tykkään tästä sille varovasti. Että meillä on varmaan tän keikan jälkeen vielä yksi keikka. Se iso, kaikkien aikojen isoin keikka. Nyt ei soittaa kyttiä, ai! Mutta viime jaksossa kävi silleen, että me niinku mentiin Salomonin luo sitten, kun sitten se Mali, se nainen, joka otti sitten semmoisen yhden filmin ja me seurattiin sitä lentokentällä ja sitten se kuoli se Mali, kun se... Joo, siitä tehtiin vähän niinku semmoista mureketta, ihmismureketta, jos niin voisi sanoa. Mutta aletaan olla perillä ja keikkaa vaan, keikka on ihan just siis alkamassa. Kopla on kuussa ja valmiina auttamaan mut siihen holviin. Loppuajan koodinimesi on pallo. Noniin. Ha, pallot meni siinä. Tai sitten mä itse sammutin, en oo ihan varma. Noniin, keikka pystyy. Elikkä meidän pitää ottaa iltaan. Joo, illalla tehdään tää. Aika illalla. No joo, aha. How you doing? Ah, pretty good. Ah. Under the circumstances. Sä poltat nää koko paikan. About to knock off a federal government building. Well, meanwhile, my psychotic former BFF is trying to figure out a way to kill me. But hey, the meds are kicking in. Life's good. Well, exactly. Franklin got us what we need. Put those on. Then what? Then head in there and rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here. So. I'm guessing drapes and scented candle aren't gonna do the trick, huh? No. You'll have incendiaries and a remote device. Now they need to be strategically placed, so we can ensure that we still have access to the server, and that the structure maintains its integrity. Now once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen. Oh, got it? Yeah, I got it. Sounds a little idiotic. Well, under the circumstances, it was the best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this. Oh, come on. But, you know, Trevor has a point about you. You whine too much. Yeah, fuck you. Oh, don't even try it. Don't worry. No niin, go to the FIP building. Ai, saa kyllä vähän kömpelä olen. No niin, meidän pitää mennä moppaamaan. Missä asti se on? Hetkinen, se on tossa ja mun pakoauto, jos on ehkä täällä päin. Että ei ehkä niin kaukana ole. Toivotaan, että se ei ole kaukana. Ehkä joku 2 kilometriä olisi aika jees. Mä en muista, mihin tarkalleen, että mä sen pistin. Mutta viimeksi me saatiin se pakoauto ja sitten paloauto saatiin. Mike, you ready for me at the bureau? Yeah, it's almost that time, Frank. Link up with Moda and Welsh. Get the fire truck. Be ready to go as soon as I say so. Shit, we'll be good to go. Me and Gus will at least. You, I don't know, dog. No niin. Tää vaan sanoo, että kun... Joo, mä ajattelin, mun piti mennä eka... Pittikö mun alas mennä, ei kun ylös vaan piti mennä. No niin, enter to FIP building and go to the... Turnstile.
No niin, sitten vaan menoksi kävellä ihan normaalisti. Pikkusen vähän juostaan tästä, niin päästään vähän nopeammin sisällä. Noin. Is it your first day? Hetki pieni. Ja no niin, sori, oli tommonen pieni keskeytys tossa, mutta eiköhän me vaan sitten jatketa tähän mihin jäätiin nyt. Jos ei tulisi nyt mitään keskeytyksiä, niin mä saan sitten keikaa sitten tehtyä. Yeah, guys like me keep losing their jobs and agreeing to do this for less. All right, head up. All right. Go to the elevator. Okei, me mennään hissillä ja sitten me vähän siivotaan niin kuin siivoajat tekee, talonmies tekee ja asetetaan pommit niin kuin, niin kuin talonmies tekee. Me olen se. Mä olen talotaikurit. Olemme talotaikureita. No niin. Pick up the mop. Otetaan moppi vaan ja pistetään se heilumaan. No niin, sitten me go to the office floor. No niin. Täällähän on joku sotkenut. Mitä tuo tekee? Eikä se yrjö siellä. Mop the floor. No niin. Ja. La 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 la. Oispa se moppaminen näin helppoa vaan sille joo. Ei näin ehkä näin hyvin. Aha. Mop is dirty. Clean the mop in bucket. Riippuu kyllä, että milloin nuo jäljet on tullut, että onko ne tullut vähän hetki sitten ne lähtee aika helposti. Noin. Plant the bomb in the locker. Hupsista mä yritin juosta, mutta mä oon, että mulla on tää moppi. Kuka jättää näitä lokeroita auki? Niin, pick up the bucket. Ehkä mä ikään putsaan tämän. Ennen kuin mä otan tuon. Niin ei tarvi sitten toisen kerran putsata vaan sen. Heti perään. No niin. Otetaan meidän sanko ja lähdetään talotaikurit matkaan. Tai talotaikurit matkaan, koska mulla on yksi vaan. Go to the next room. Jos sä yrjöt siellä. Okei, sä et yrjö, sä vaan yrität saada jotain. Kansiota. Mä eikä katso, että onko joku karkkiautomaatti. Mop the floor. Alright, let's do this. Noin, sitten mä puhdistetaan tämän moppi. Siis niinku paras keikka ikinä. Me mupataan täällä, mutta kohta se toiminta alkaa. Mä unohdin, että tää ei osaa juosta, kun täällä on tää moppi. Noniin. Missä täällä on likaa? Talotaikuri Michael matkalla. No ehkä me otetaan tuo sankko jo, niin me ei tarvitse tänne, jos tulee tulla aika. Ainakaan heti, otetaanpa tuo mukaan, noin. Aha, tossa on oikein hieno kokouspöytä. Tää näyttää aika siistää paikalta. No niin, mopo taas lattiat. Noin. Ja pystykö mä oppimaan tuona vielä, ettei tarvi puhista tätä muppia uuden. Perun. Clean. Noin. Nyt tämä putsutaan tämä. Ja kyllä se nyt kiiltää ihan mukavasti. Kumminkin joku vaan sitten kompatsoi siihen mun ämpäri. Pick up the bucket. Okei, pitääkö meidän vielä... Oho, hupsista, märkä lattiakyltti rip. Tai joku lattiakyltti, tai joku kyltti ainakin.
Onko meillä vielä yksi pommi, mikä meidän pitää laittaa? Perhana Seppo Talsma, että no ei ihan Seppo Talsma. Seppo Talsma on paljon hienomman näköinen kuin tommonen jatkossa. Niin, take the mopen pocket back to the closet. Okei, elikkä tässä siis se oli. Saatiin tehtyä tämä nyt, mä en pitää vaan päästä pois täältä. Edellistä sitä talonmiestä, niin luulen, että se on joku sydänkohtauksen saanut. Miksi heti ekana epäilee, että sydänkohtaus silleen tai jotain silleen? Miksi? No niin, go to the elevator and leave the office. On siinä muutama kerros kyllä tässä. No niin, yeah. Leave the building. Joo, ihan muina miehinä tässä vaan kävelen, en pysty juoksemaan näköjään ainakaan vielä, kunnes pääsee ulos, niin sitten alkaa juokseminen. No niin. Joo, hyvä. Building's closing any second. Joo, joo, ei mua kiinnosta, kun mä rajoitan tätä koko poikan. Noniin, äkkiä autolle. Tai no ei näköjään auta, kun ei tähän näin. Franklin, are you ready? Hey, charge is set. I'm out of the building. Hey dog, we're right around the corner. We got your gear in here with us. Pick up Michael, okay? We raiding the bureau. Y'all ready for this? In and out, Holmes. Let's do it. No niin. Joku vaan tuu. Näytätte mahtavilta. Alright, trigger the firebombs, Frank. I'll get my turnout gear on. Okay, you found detonate C4. Detonate. Ja boom. Mä laitettiin joku kaksko pommia ja ne teki tommosta vahinkoakin, huhu. Let's go. No niin, go to the FIB building. Ja meni tietenkin. So Lester hijacked the emergency signal, right? Yep. We'll be the only idiots running into that burning mess. So okei, muut Lester niinku nyt teki niin, että nuo muut ei saanut, muut palomiehet ei saa ilmoituksia, meillä on ainoita, jotka tekee tämän jokaisen. In the building, come on. Enter the FIB building. Ja tää me osataan kyllä. Palomies Sami tulee ja pelastaa. Go to the elevator. No eikö nää pääse? Voi hiivotti, nää palomiet on aika hyviä, kun eivät pysty edes hyppämään. No niin, hissiin vaan pojat. Tämä ei ole harjoitus. Toistan. Tämä ei ole harjoitus. Tiedätte kuka on bossi tästä joukosta. Okei, meillä on tossa näkyy meidän happimittari. Äkki. No ei tossa kyllä paljon happea mennyt vielä, mutta kumminkin kiire on. Keep going! Almost at the top! 53. No menepä sinä nyt siitä, Michael. 53 kerroksen pitää päästä. No niin, vielä tästä yksi ylöspäin ja me ollaan perillä. 53. No niin, perillä. Get the containment drive. Okei, jos me oltais tehty ninja modilla, niin me oltais menty tästä katosta näin. Yep, the door's locked. Fit up on it. Pull it. Okei. It's hot, look out. It's hot, look out. Silver drive, middle stack, far wall. I got the drive, let's go.
Follow Michael out of the building. Oh. Aha, mä olen ne tulee sieltä nyt jo jotakin FIB-agentti on tullut tuolta katosta, mutta se vaan räjähti. Siis meillä ei mennyt yhtään happea. Mä en tiedä miksi noin paljon happea me tarvitaan. Sitten kun ne ei tosta. Ei sinne. No niin, follow your crew. Aha, ai tästä vasta. Tietenkin peruskirves. Oh! Aika... Help, aha. Ja. Mä oon menossa täällä. Help. No niin, no niin. On me! Pakoon äkkiä. Ohoho! Nyt piippaa korvassa. Ai, mitä? Antaa haulikkoa. No mitä ihmettä, mikä? Hei, mä yritän pelata tällä henkiä, älkää nyt estäkö minua. Mä yritän pelata oma henkeni ainakin. Aha. Mä oon niin dead. Äkkiä. Joo, yritän, kun mä oon ihan kuolemaisellani tässä näin. Eikö täällä ole missään helttiä? Tämmönen hieno puku. Go to the elevator shaft. Jos ei nyt mikään räjähtäis mua päin. Vielä puoleekka minun hapeesta. Wow. Okay? Juu. Oh no. Pystykö tähän kuolemaan, jos minua tippuu päin naama? Ei varmaankaan. Leave the building and get to the fire truck. Mitäpä muutakaan tässä yritän. No niin, mission completed, jee. Yeah. Teimme hyvää työtä, olemme palomies Samit. Let's go where we stashed the car, come on.
Crew skill increase Gustavo Motoa plus 25%, mitä tuolta tarkoittaa. Go to the getaway vehicle. Kattokahan, mitä ihmettä. Oikeesti mä sain melko lähelle sen. Eikö se viimeksi, kun piti laittaa tommonen joku pakoauto, niin eikö se laittaa 6 kilometriä? Kyllä. We need to get to the ride and torch this fire truck as soon as possible. I'm working on it. Yeah, because if they connect the dots, man, I don't know. Man, I'm working on it. Any minute they'll be looking for us. I mean, those guys at the building you took down. If they knew, who else is gonna know? It ain't worth thinking about, dog. Trust me. I'm gonna get us there as fast as I can. All right, shit. I just don't want to run into something. Man, y'all don't want to run into Trevor, bro. That's who you don't want to run into. Haha, you're right. So, take us to our get out, avoiding the cops, the feds, and my dear friend Trevor Phillips. All right, man, I'll try. Try real hard, okay? No, yritän parhaani. Why did we stash it so far out? No, enpä tiiä. Minä en tiennyt tarkalleen ottaen, minä piti se tästä, missä tuo on tees tuo FIP-rakennus. Kiitä onnea, että tämä oli näin lähellä. Destroy. Ai. Oh my god! Come on! Kyytiin. Vähän sä et päässyt mukaan aina kun tuon. Hei, tuu nyt tänne. Mitä tuo märisee tuo yks? I didn't think we were gonna make it out of there. One of us didn't. We lost the dude, man. Oh, yeah, shit. I don't like speaking ill of the departed, know what I'm saying? But that dude was in over his head. Yeah, he wasn't top draw, but I thought we could carry him through it. I guess I thought wrong. Well, anyway, we made it out, so we got that to be thankful for. Hugh's people will get his paycheck and the standard expenses. Yeah, man, unfortunately, Hugh wasn't really cut out for this work, man. His mind was on other things. Why you say that? Man, he told me he was writing a screenplay. Did he give you a copy? I'd like to read it. Why? Well, you forget. I'm in the business. This guy gets killed in a raid on the Bureau and we produce his picture? There's some free press. They call that, pre-awareness. Yeah, all right, man. Sure. How very fine would. Keep your heads down, you hear? I never thought I'd see you clowns again. We did it! Fucking A right, we did it! How was it? For a suicidally dangerous mission impersonating emergency services while working a high security government facility, it was surprisingly uplifting. Come here, give me some of that. Hey, ow. Oh, sorry, I forgot. You forgot my very, very obvious illness? It happens. Whatever. Hey, let's get drunk. Franklin, fill up the glasses. Got some real vintage moonshine, hillbilly type shit. We're gonna be seeing triple and committing incest in minutes. Just the shit to make a man forget his trouble. Oh, exactly. I am just gonna get drunk as a skunk, and then I'm gonna reverse engineer a webcam and spy on those sorority girls again. I'm ill, okay? Give me a break! Cheers! That's some foul-ass shit! All right, boys, I hate to break up the ritual, but I gotta go square things up with Davey and Dickwad. For serious? Hey, I just want them to know that now that we did this thing for them, and we have the evidence that we did this thing for them, that we can all go our own separate ways, you know? Well, fuck it. You want me to go with you, dog? No, stay. Have fun. I gotta do this alone. Right now. The sooner the better. It's one way to look at it, eh? Right. Besides, I want to put this shit to bed. Then I can figure out Trevor. Get my life back. Go back to being bored and miserable and loving every motherfucking minute of it. Here, enjoy the incest juice. Man, you boys sure know how to put the fun back in midlife crisis. Okei. Saati tehty se. Hei, passette. Byriäyräid. Sain trove in the government gimps. Franklin sai. Okei, Lester sai. Michael ei sanonut mitään, mutta Franklin sai sitten Franklin sai niinku eniten massia tästä.
Okei. Hyvä Franklin. Mutta mä pein tosta keikasta aika nice. We hit the bureau for you, Dave. I'm done. Yes, I saw that. Meet me at the court center and I'll debrief you. I'm out, Davey. From now on, done. I appreciate that. I'm trying my best for you, but you and Trevor attacking Meriwether repeatedly, it doesn't help. That's Trevor's thing. Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb. They've been sniffing around my office. We really need to talk. Really? All right. I'll come to the court center. Fuck. Eli minne? Tonne, mutta mä käyn tallentamassa, mutta me voitais kyllä lopettaa jo tähän tämä, että mä eka ajan vähän tänne sivuvalle. Mutta tässä oli tämä jakso. Kiitos tulevalta, että katsotte. Muistakaa panna tykkää, jos minä pieni, jos piditte tästä. Ja jos haluatte nähdä edelleen lisää GTAta. Ja laittakaa ihmisiä myös ilmoitukkeella päälle sitten ilmoituksellista videosta. Ja katsotaan tuota alta kuvauksessa linkin, meikä Instagram, Twitter ja niin edelleen. Ja meikäläinen oli Temetsku täynnä. Ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan GTA 5 läpi peluuta. Se on sitten vaan puolesta ensi kertaan tyypit ja moi moi.